Menehän se paskaksi sinne. No, mutta kyllä se silti kannattelee noit vielä. Ne on jumissa siinä aika pitkään. Jätkät! Mä teen teistä opetusvideo just. Ei näin. Jään ja puun ylitys. Tästä tulee monen minuutin video. Jokainen vuorollaan jalkavaa sinne. Päästään nopeammin kun työnnetään oma vai ollaan rannassa. Nyt katsotaan joutuuko se toisen jään päälle, mikä se kurkistaa veden alta näks. Nyt kun niillä on se paino siinä, se nousee pystyy tuolta näks. Ja päätä liikkuu. Niin varmaan. Ei sä vitu koko vitu puro eihän jääs. Me tiedetään, että pystytte siihen.